Koronaviruspilvet ovat saapuneet varjostamaan myöskin F1-kauden avausosakilpailua Australian Melbourneen. Obviously the situation globally is changing hour by hour, day by day. Jompaa kumpaa suuntaan pitäisi tehdä päätöksiä ja sanoa, että näin tehdään tai näin ei tehdä. Se asiassa just bongattiin Günther Steiner, Haasin tallipäällikkö. I don't know anything to be honest. I have no news. Koht pitäisi ajaa hitsi vielä, niin ei meillä ole hajuakaan. The decision has been made to cancel the event. Tämän viikonlopun kisa täällä Melbourneissa on peruttu. Tätä on odotettu. Formula 1 kausi 2020 starttaa vihdoinkin. Itävallan Grand Prix ajetaan heinäkuun ensimmäisenä viikonloppuna. Me ollaan mukana, toivottavasti säkin. Anna mennä, Valtteri, ja siitä lähtee loistava lähtö!